tuli, että me tuutte perässä. Ei vielä. Okei, Putosit se? Joo. Siinä on tikkatri. Se ei toimi. No voi vittu! Au. Kato, anna mun helttiä, minun sattus. Maksu tulee tänne, minä parannan sinua hieman. Mulla loppuu selo. Esko. Shotgun. Shotgun. Mut minä mä pitäis nyt niinku mennä? Sinne eteenpäin, ylös. Ei kun tos pitäis vääntää tosta paskasta. Mä väänsin sen jo, niin kato se ylhäältä aukee se... Tämä. Ai joo. Älä vie kaikkia hiviä. Se on paskana. Tähän paskana ite. Ei ku eiks toi ollu... Eiks toi hajo? Jätkä! Pipy! Hei, this is out of power. What the fuck? Käyn, ei... Pitittekö käynnistä sen nappulansa, et lippokrollista? Se on käynnistetty. Ei oo, kun täällä ei toimi lippi. Tää on päällä. Nyt sä weird shit. Oota vähän, mistä otta? No on tää vedes. Pois teiltä. Tää voi olla selvästikään kuultu. Mä oon tottu siellä. Ei oo mennyt hyvin! Hetkinen, Tänne sulle. Ei ku, what the? Onko tänne? Siia! Nyt te painoin sitä nappulan yläkerrassa. Painettiinpa! Ettehän panon, sä tästä toimii, jos sä oot painanut sitä. Jos se toimii, ses! Älä selviä, mene painamaan se! Jotta kaikkien pitää olla tässä. Tää lukee off sinne poveriin. Sä oot tullut mennä vaikka kattoo, niin mä painoin sen. Tässä on, ei yhdys pitkä. Eli tänne. Tästä. Okei. Miksi mä en osaa mennä? Ylöspäin katot, niin se menee nopeasti. Alaspäin katot, niin se menee alaspäin. Tästä. See? Ei ku eiks vettä heittää, niin räjähtää juttuja sinne veteen, ettei paskapropellit räjähtää. No, katoppa ja kato toisen puolella. You see the problem here? Ai. Closer. Matsu, sinun on seinässä helttisysteemi, ota sitten kuitelles. Näyttää siltä, että se on... No. Drainage canal exit. No just niin. Whip. I will figure this out. There is nothing. I found something. What did you find? Hold on. I think I found. I found map change. You found? I think. What? I found the map change. Yrittiin saada no-klippailla.
Aa, täällä on tikkaa! Sami! Takas spani! No just niin! Mä taas niin pökäle pestas taas tääkin. Niin. Si! Si? Mä yritin saada noclippi päälle, että oltais päästy tosta läpi. Älä nyt rupee mitään noclippailemaan. Noin. SV Chits on ollu. Mennetään legitisti, me ei olla nössöit. Ei mut mitä on se ja bugimaa? Eikä jää. Jos bugaa, niin me... I have a... Homo! Hei, vittu se kuolla! Ottakaa nyt. Mulla on ajatus. Hieno, semmoinen. Low control. Yeah. I wonder what this is. Little bit more. Little bit more! Why you not grab it? Kato! Ottakse se? Hei, joku tulee tähän reunaan vasten. Mulla on hieno plääni. Joku menee reunaan vasten. Mä olen. Okei, pysy siinä. Oda vähän. Mee vähän niinku kyykkyy, panna kontrolli pohjaa bossiin. Noin, kiitos. Kato, että tynnyrin kautta. Ei. Kumma mä otan seleeks? A creature behind us! Everywhere! Kattokaa mitä tulla tekee! What? Sinne meni! Instant skydiver! Man! Vittu se lets vähän! Mekä ihan kiinni zombia ampukaan tähän haulikokaan. Tällä vai? Huomaa sit on just äsken vasta itenkin, kun mä ammuin saatana zombia seinästä läpi. Räkäpäin. Okei, se toimii kaikilla. Älä respa! Ei vittu! Ai! Joo. Joko mä ressaan? Me koitin ressata sen nyt äsken. Juu! Perkele! Yks pulskuudit tappoi meidät kaikki. Let's kill the bastard! Puolataan sitten yli... Vittu! Onni! Wow! What is this? I put the generator on. Is bad? Is good? Is good! Is good! Very good! Mä tartan merkki! Oli paljon apua. Sami hiilo mut. Molemmat hiilokkaan mut, kiitos. Tää on ihan hyvä. Prepare my friends! Oh joys, my friends. Stop joys! Tää ainakin on mut hyvin innokkaasti, kyl sä oot siit mukana. Push it down! Push it to the limit. Kunnaka, ignition is 3, 2, 1. Nice. Sitten! Tehdä näin, et mennään hissist ylös. Kun hissist alas. Täältä johtaa. Me meni jo. Käykää sinne alas ja tulkaa perässä. Joku putoisi äsken pudonnut minun ylämmä. Hei, sotilaat. Yeah, why are we on disposal duty anyway? Just because Shepard's team didn't make it, we have to do a crap job. Aha, me tulee kohta sun työpästä. Soldiers are bad! Oh. Miks sä aina laukeet? En mä tiedä. Tottumukset. Kurkista reiästä.
No niin, mene! Oh, incoming! Kill them! I am dead. To drive big what? Have you... not. Oh, granaatteja! Kaikkia! M16 ne! Löytyy vai, ootas. Kaikilla otetaan lootit tästä. Ei. Ja Santax! Santax! Onko sä helos? Ota, me kattaa ensin. What do you hit me dead? Because you blew your saw. Saw, okay. Oh. Eikö sulla ihan kiva yllätys? Oh. Siellä on kaksi granaattiikin. Walk all around the ranges. Meikö sä hakee ne? Take the loot. I wait. Mä sinne. I wait, but no loot. No siinä on. Oh, loot! Sven kooppii palata. Oh, I don't like this. Mä korjaan. Siis korjitsä vai rikoitte? Mä korjasin sen parempaan kuntoon kuin se oli ennen. Oh, Magnum! Revol! Magnum! Get the Magnum! Siinä oli panoksikin mankunumi. Niin, oli. Onks täällä jotain tässä? On! Just tehtiin. Saipa se sit oven välistä. Mä korjoon. Ups! Aukesi pahemman kerran. Oho. Nice try. Täällä on map change, Hermanni. Protto meni yksinä. Vaihda vai ilman meitä. Saatana! Ai. Ei, varo! Ai. Kill the paikka. Hei, meillä ei enää rynkkyä. Meillä ei ole rynkkyä. Let's go. Hey, hep. I heard some strange noises. Oh shit, him! Kaikki paskaks! Kuka haluu mennä ensin? Älä mene, top! Okei. Okay. Ei. No, niin. No. Move it, slow box! Trikki kysymys. Kaksoispiste D. Minä korjaan. Mä oon stopin. Door is open! Ei! Ui! Menkä! Fuck it! Mä oon granaatti! Mä heitän granaatin siihen! Miks se räjää? Ai. He's dead. Hey guys. I'm here. Okay. Älä spawna! Mihin se proto jäi? Sä et revivannu mua. No emme ehtiny, kun me ei nähny sun raatu askaa. Jaa. Onko täällä? Läri. I just had to. Ai, hei helikamme. Oh! Heli! Grenade! Oh! No! Why you hate my grenades? Koska sä veistat. Niin koska mä saadaan lisää, kato! Whee-hee!
Pop up your fuck. Explosions! I fucking love explosions! Explosives are magnificent! I killed that motherfucker. Did you go here? Yeah, I go here. I said chicken. I said chicken. I said chicken. Let's go, bitches. Hey, venatka, venatka, venatka. I'm coming to this behind you! Oh. Hey! I have a solution, my friends! Help! Very, very! Oh. Grenade! Yep. For precautions. I think you killed someone. Oh! Wait. Let me check. Wait, you're so silent here. Hey! Wait, be quiet! No! Vi pelige. Hvem det? Se tulti just sieltä. Mä tiedän, mä katoin vaan linkistä mitään erikoista. Hey, we have bombs here again. Armory. Kaikki paskaksi. Matsu. Viikot explosive! Ja sä tapoit itseäsi. Congratulations! Se meni hyppäs minun pommin eteen tänään. Like you always do. Okei. Seems reasonable. I'm just fine! Torpa kiinni, ovi kiinni. A colleague and I came up with our own plan for escape and we were on one of the old prototype plans. Look, listen to me. Mä kiinnosti näin paljon. Your only hope may be to find my friend. If you can get past Vitu tynnyri. Find Dr. Rosenberg. Tynnyri. Oh, fuck! Hit them all! We go like men. To the map change. To the map change. Mappens. Pensseli, muna, muna, pe... Ooh! MP! Digas, I called it. Hey, MP. Hey! Mitä pidät tässä jäljen hauskaa? Protokranaatit ovat hyödyllisiä. Stop! Proto, läpiämme! You just coldly. I saved you, man. Not his way. No,
Where the fuck is my AP? So täällä. Aha. What now? What now? Jaa. Pommo. Tiedätkö sä toi vahinko? Shinki. Niin se kuuluisin. Pois tieltä! Homo. Okay. Everyone dies. Not so good. Everyone is born. Let's grenade them. Let's bomb the motherfucker. Where is the motherfucker? Kaikki granaatit päin vittua teiltäkin! Pois tieltä! Ei miten pois tuon ratkenen! Grenistä mä tapakas! Kotti kiva! Ikkunasta sisään raiskataan ne! Let's fuck them all! No ei täällä ollu mitään. Niin putosi.